Tänään olisi reissussa kanavan katsauksessa Salomonin GTX 3D Pro midit muistaakseni. Eli kyseessä on tämmöiset niin sanotut taktiset lenkkarit. Ja itse asiassa näistä vielä Varustelekan myymät Forces-versiot. Syy siihen, että miksi mä hommasin nämä Forces-versiot on se, että siviilimalleja ei ihan kaikissa isoissa koossa myydä. Ja nämä ovat leikkaukseltaan tai muotoilultaan täältä kädestä sellaiset, että piti ottaa ihan vähän reilu kokoa isompi, että mahtui tuo oma leveämpi lesti tonne sisälle. Eli tän GTX midin juttu on se, että tää varsi on tämmönen keskikorkea, eli se tulee vähän tuohon nilkan päälle, mutta se ei ole kuitenkin niin korkea kuin vaelluskengissä. Ja tää tekee tästä kengästä erityisen kevyen kävellä, mutta kuitenkin silleen, että pikkasen suojaa tota jalkaa. Ja erikoisuutena tässä vaiheessa voisi näyttää, että täällä on myöskin akillesjänteelle tämmönen lisätuki tai pehmuste. En tiedä, että mikä sen funktio varsinaisesti on, mutta siinä se on. Ja myöskin vähän suojaa sitten, että tuolta ei tule niin paljon paskaa tuolta takalta kenkää sisään. Ja kuten kuvasta näkyy, niin näissähän on tää Salomonin kengistä tuttu tämmönen vähän vaijerimallinen kiinnitys. Eli tosi nopea kiristää tää lenkki kiinni. Ja tää extra mikä tässä on, niin sen voit joko tunkea tonne varteen tai sitten tässä edessä on myöskin pieni läppä tätä varten, jolloin se nyt voi tonne ekstra sinne päähän tunkea. Ihan hyvä, kiristyy joka puolelta aika tasaisesti, pitää jämäkästi kengän jalassa ja ei mulla ainakaan paina erityisesti mistään. Ja siihen Forces-mallista kun puhutaan, niin siinä normisiviilimallissa menee heijastimet täällä sivulla, niin muistaakseni sitten itse valmistajan logot täällä takana, ne taisi olla väritettyjä. Ja toisin kuin video antaa ymmärtää, niin tää väri ei ole eri värinen. Tää on ihan samaa mustaa koko matkalta, mutta tietyille onko se nyt polaroidut aurinkolasit tai jotkut tällaiset, niin näyttää myöskin punertavana ton värin. Samoin kuin tää kameran linssi saattaa sitä vähän vääristää, mutta nämä on kyllä ihan koko mustat. Eikä tietysti Forces-mallia minään muulla värityksellä saakkaan. Semmonen 50 on nyt kävellyt näillä hyvin eri alustoilla ja kaikkialla on toistaiseksi pohja pitänyt äärimmäisen hyvin. Ihan perus noista asfaltista ja sorasta lähtien sitten ihan rantakallioille ja kaikkea siltä väliltä. Ja vielä en oo pahemmin liukastellut, eli pohjin on ollut todella tyytyväinen. Ortholaitin todella voimakkaasti muotoilut pohjalliset. Pikkasen tuntuu omituiselta, ainakin mulla aluksi jalassa, todella korkeat kaarituet sekä ulko- että sisäsyrjällä kova muotoilu, mutta noihin kun tavallaan omat jalkansa ajo sisään, niin sitten kyllä alkoi tuntumaan oikein kivalta. Kengäthän on Gore-Texia. Pikkasen on tossa lätäkköjä käynyt pomppimassa niin sanotusti ja ei ole tullut mitään sisälle. Ja koska toi korkeus on tää midi, eli huomattavasti korkeampi normilenkkarissa mentäisi täältä nilkan alaosasta se leikkaus, niin tulee pikkasen helpommin kaikki vesi sekä muu hiekka ja kama sisälle, mutta näissä ei tosiaan tuu. Ja edestä myöskin läppä muotoiltu silleen, että ei mitään hätää sen kanssa. Eli sanotaan nyt näin, alkutuntumat 50 kilsan jälkeen tosi hyvät. Hintahan näillä olisi 170, mutta toisaalta Salomonit voi luottaa, että on hyvä laatu.
Gore-Tex-kengät. Et oikeastaan jos välttämättä joku miinus pitäisi näihin keksiä, niin se olisi ehkä kuitenkin tää nauhoitus. Mä en tiedä, että myydäänkö tavallaan, että jos tämmönen sulla katkee, tämmönen vaieri, niin miten sä tohon kuin helposti sit vaihdat normaalit kengän nauhat tai parakorit tilalle. Se voi olla vähän hankalampi homma. Mut muuten tosi kevyet jalassa, huomattavasti kevyet vaelluskengät. En nyt ihan niinku pahimpia vuoristoreiteille tällaisia välttämättä laittaisi, kyllä mä sitten mentelin heitä jalkaa, mutta muuten kävelyy todella hyvät. Ja se oli Reissussa kanava katsaus tai arvostelu. Salomon GTX Pro 3D Mid kengät. Forces-malli. Toistaiseksi ei muuta kuin hyvää sanottavaa.